Ja tässä tulee sitten ihmemies Venäjältä, Andrei Beljajev. No on yksi maailman parhaista voimanostajista. Ja jos joku ihmettelee, että minkä takia, niin se alkaa selviämään tässä. Eli 100 kilon sarjassa mies nostaa ja nyt kyykyssä rautaa 410 kiloa. Ja jossain vaiheessa puhuttiin, että kuka tahansa 400 kyykkää, niin silloin voima on aivan käsittämätön. Ja puhuttiin nimenomaan näistä superraskaan nostajista, mutta tämä mies menee aivan oville 100-luvuille tässä 100-kilosten miesten sarjassa. Ja katsokaa tuota tankoa. Paljon se taipuu. Siellä on supervahva tanko, mutta niin paljon on limppuja päissä, että tanko notkuu, mutta puhdas nosto kaikin tuomariäänin 3-0 ja on Olli tää Beljajev aivan ihmemies. Hän on aivan uskomaton mallisuoritus. Taisi ottaa vielä vähän ylisyvää tätä. Kyllä, varmasti riitti. Nähtiin vielä hidastus tuosta Lehtolan nostosta ja nyt Andrei Beljajev, joka on tässä penkissä myös tosi kova, 330 kiloa. Hän laittaa tankoon rautaa ja kyseessä on siis 100 kilon sarjan nostaja. Beljajevhan osallistui myös täällä pelkästään penkkipunneruskilpailuun, eli aikamoisesta ihmemiehestä. Ensiksi voimannostossa kaikki 3 lajia, kyykky, penkki, maastaveto ja sitten vielä erikseen penkkipunneruskilpailuun. Ja jos tällä miehellä kulkee, niin hän on yksi varteenotettava tekijä siitä, että tulee pokkaamaan kisojen parhaan nostajan palkinnon kokonaisuudessaan. Ja no, kyllä se tulee sieltä, kädet lukkiutuvat. Ei ihan niin puhdas nosto kuin tuossa kyykyssä nähtiin, mutta hieno ja hyväksytty nosto totta kai. Kaikin tuomari äänin 3-0, Beljajev 330 kiloa. Ja kerrotaan siitä, miten sumotyylillä hommat tehdään. Maksimov 290 kiloa ja nyt Andrei Beljajev 370 kiloa. Nämä alkaa olla jo sarjassamme temppuja. Hirvittävät raudat tähän sarjaan. Älkää yrittäkö kotona ees trukin kanssa. Tästä voi katsoa kuka vaan malli on niin tyylikästä ja varmaa työskentelyä elettömästi. Ja tästä Beljajev, pum, 370 ja kyllä hän tekee kauheata sarjaa. Maastavedossa 370, kyykyssä 410 ja penkissä 330 kiloa, 1110 Andrei Beljajev yhteistulos, eli paukauttaa tonnin puhki 100 kilon sarjaan, niin jos meillä olisi hatut Olli päässä, niin nostettaisiin aika korkealle ilmaan. Kyllä vaan tuolle miehelle. Ja tässä sitten miesten 100 kilon sarjan lopputulos ja Ilpo Liikala taisteluiden jälkeen kuitenkin sitten kolmanneksi yhteistuloksella, mutta hän siis kärsi loukkaantumisista. Joka tapauksessa Andrei Beljajev aivan ylivoimainen ja se mikä on merkittävää, niin aika moni jäi ilman tulosta.